huomenta Karvejärveltä. Mä aloitin mun aamun lenkillä ja pienellä treenillä tuolla järvenrannassa. Mä löysin semmosen ihanan laiturin, missä mä tein vähän jumppaa ja sit mä juoksin. Itse asiassa tuli semmonen 8 kilsaa jopa. Sitten me käytiin äsken tossa meidän hotellin aamupalalla. Tarkoituksena olisi käydä järvessä uimassa ja sitten me mennään varmaan etsiä joku vene, että me päästään veneretkelle. Joko niinku ihan vaan veneilemään tai sitten me mennään johonkin kaupunkiin käymään. Me ollaan täällä siis meidän kavereiden häiden takia täällä Gardalla. Tultiin eilen keskiviikkona. Meillä on nyt tää torstai, sit huominen perjantai. Tämmöstä omaa aikaa. Ja sit lauantaina mennään sinne häihin kartanolle. Ja ollaan siellä sit lauantai, sunnuntai, yö. Ja sit sunnuntaina on brunssi. Ja sit me lähdetään Milanoon. Ja sit maanantaina me lennetään Milanosta Helsinkiin. Mä ajattelin, että mä kuvaan täältä maideita, niin päästä näkemään vähän millaista meidän loma on täällä. Nyt lähdetään uimaan ja katsoa venepaikkaa. Tuolla menee tommonen vene. Äiti ja ne puhuu, että ne menee ehkä tollaselle kristeille. Nyt meidän maide on edennyt siihen. Ja nyt me ollaan menossa uimaan. No. Ja nyt Liisa etsii prinsessakoru itelleen tossa. Prinsess Jasmine. Prinsess Jasmine. Ja sit meillä on meidän jengi täällä tänään. Nyt kun me ollaan tosiaan menossa uimaan. Ja sit veneretkelle tänne. Nyt lähdettiin tuolta auringon paikasta etsimään lounasta ja vähän varmaan pyörimään kaupoilla. Ja sitten mitäs me tehdään loppupäivä? Mennään drinkeille ja vähän syömään ja joo, nautitaan vaan. Rentoa, tää on kyllä ihana paikka. Päivän aktiviteetit on nyt takanapäin ja just saavutaan hotellille. Me mennään nyt vaan pikasuihkuun, vaihdetaan vaatteet ja sitten me mennään muualle, tähän kuitenkin aika lähistölle, niin tapaamaan vähän näitä muita hääporukan tyyppejä. Me ollaan vähän jokainen silleen eri puolilta tätä kylää. Mennään sinne nyt rinkeille yhdessä ja sit tullaan takas vielä tänne saloon meidän hotellille ja tänne lähialueelle illaks, niin mennään dinnerille sit vielä. Meillä on aika kiva hotellihuone, tämmönen tosi pieni ja kompakti. Tässä on oikeastaan tää niinku huone ja sitten tässä on vaan eteinen ja tilava kylppäri, missä on ihan perussuihku ja vessa. Ja mun lemppäri juttu, ehkä osa arvaakin, on tää koirataulu. Tää on mun mielestä niin söpö. Ja kun meillä on hirveän ikävä nalaa, niin me voidaan vaan katsoa tää koirataulua. Musta on ihana tänään, kun on silleen energiaa, jaksaa jo vähän laittautuu. Mä siis eilen olin jo 8 aikaa illalla niinku ihan done, mut me mentiin sit vielä syömään porukalla ja istuin vähän aikaa iltaan, mut siis no muutenkin mä kyllä haluan tänäänkin aikaisin nukkua, mutta varmasti tuun pääsemään, mut silleen eilen oli niinku tähän aikaan jo ihan tyyliin silleen valmis nukkumaan, niin musta on ihanaa, että nyt on silleen energiaa, että voi jopa vähän laittautuukin. Mä arjes niin harvoin oikeesti edes meikkaan kunnolla ja muuta, niin musta on reissuilla jotenkin aina tosi ihana silleen vähän laittaa jotain ekstraa. Ring ring! Hello! You there? Skål! Oi!
näin ne Instagram-kuvat No niin, onks kuvat jo valmiina? Joo, mä oon tehnyt täällä, kun te ootte ollu juomassa viiniä koko päivä. Niin. Kiitti. Hyvää huomenta. Meidän aamu alkoi tänään treenillä. Ja nyt mä vaan tulin nopeasti aamupalan jälkeen vaihtaa vaatteet ja laittautumaan ihan pikapikaa silleen, että me lähdetään nyt tuohon Salon keskustaan taas vähän pyörimään. Ja sitten mulla on itse asiassa tänään kynsien lakkaus. Mä varsin eilen kielilakkauksen, niin mä menen sitten sinne 3:30. Mutta mä otan teet vielä tänään mukaan tähän osittain ainakin nyt aamupäivään päivään. Ja katsotaan sitten, missä vaiheessa mä lopetan tämän videon. Mutta tervetuloa vielä seuraamaan tätä päivää, eli perjantaita. Pöydetään sitten, kun ne menee sieltä. Pojat menee tästä uimaan portailta. Hyppääks? Noi! Täältä ne hyppäs. Me tultiin kauppaan hakee vähän evästä lounaaksi. Mennään kohta tohon rantaan syömään nää meidän vakkarilaiturille. Liisa vaihtaa miksuja. Ei vaan se on tosta vaan suoraan. Sitten on ihan lailla, se on niin jätkikauppa. Joo, niin se mikä on tosta. Joo. On nyt kanssa, mennään vähän tonne. Kyllä, se on pieni. Käytiin lounaan päätteeksi taas uimassa. Ja mulla ei oo siis fiksuja mukana, mä menin alusvaatteella. Mutta ei haittaa. Ja nyt mä oikeastaan vaan ootan, että mä menen sinne kynsiaitaan tässä suoraan. Ja Liisa posettelee tuolla penkillä. Tulin yhteen ravintolaan vessaan tässä matkalla tuonne kynsipaikkaan. Ja siis kattokaa, mitä kuvio täällä on seinillä. Tiedäköhän nää, että on niinku suomalaista designia, että tää niinku... Tai niinku, että onkohan ne vaan löytänyt ton netistä, ei ollu se cool, vai niinku mikä juttu tää on, koska siis ihan selkeä unikko. Mä rakastan kyllä reissua sitä, kun tulee käveltyä niin paljon paikasta toiseen. Täällä Salossakin tää on kuitenkin niin pieni paikka, niin tosi helposti voi kävellä. Nyt kun mä menen tämmöstä pikkukujaa, jotenkin ihanan näköistä nättiä. Tuli ihan superhyvät kynnet. Ja nyt kämpille laittautumaan. Ja sitten dinnerille. Siitä starttaa meidän hääjuhlinnat, koska sitten dinnerin jälkeen onkin jo seuraavaksi itse hääjuhla. Ja sitten vielä sunnuntaina brunssi. Mä oon nyt laittautunut valmiiksi. Mulla on päällä tämmönen uusi tyllihame, minkä mä ostin itseasiassa tänään semmosesta ihanasta pikkuliikkeestä tästä Salosta. Mä ajattelin, että mä laitan sen nyt heti dinnerille päälle, koska mulla ei oikeastaan edes ollut mukana mitään hirveän hienoa asua. Ja tänään on kuitenkin semmonen vähän hienompi dinneri. Niin ihan kiva laittaa. Mulla on jopa siis, miettikää, korkkarit jalassa meikällä vapaaehtoisesti. Nää on tosi mukavat ja näissä on oikeasti kiva olla, joten siksi mä laitoin nää. Mut nyt mä lähden tohon mun kaverin hotellille, mikä on tossa lähellä, ja siitä mä kävelään sinne dinnerille. Mä luulen, että mä lopettelen mun vlogin nyt tähän. Toivottavasti tykkäsit seurata mun Italia-päiviä ja seuraava vlogi tulee olemaan sitten taas Suomesta. Ja muutenkin nyt palataan taas takas mun perusvideorytmiin, mun perusvideoihin ja pikkuhiljaa normaaliin arkeen myös täällä YouTuben puolella. Kiitos kun katsoit videon, jätä peukku jos tykkäsit ja tilaa mun kanava, jos haluat nähdä mua vielä uudestaan. Siihen asti, moi moi!